Ystäväni, kuuntelet nyt kasettia, jonka sisältö voi muuttaa koko sinun elämäsi. Ihmisenä joudumme elämään suurten paineiden ja tulevaisuuden pelkoa tuovien ahdistusten alla. Elämä vaatii niin paljon ja tulevaisuus pelottaa. Jokainen päivä tuo ahdistusta lisääviä uutisia ja vaikka tänään menee hyvin, ei huomisesta enää voi olla varma. Tämä kasetti on Helluntai-seurakunnan rohkaiseva tervehdys sinulle. Tahdomme kertoa, Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumala voi. Aivot leikkasi viimeinkin, äly toimii avaimena aivoihin, salaisimpiin maailmoihin, erityisiin paikkoihin, varatuisin varastoitumaan, tarkkaan valittuihin paikkoihin, varastoihin, piiloihin, salamyhkäisiin, maanalaisiin maailmoihin, ajattomiin vaistoihin, luottaisiin aivotoimintoihin, avaimia ei ole jaettu näin paljon sanoin kuvailemattomiin paikoihin, älä katso vääriin paikoihin, pakko pakata, pakko hoitoihin ja vaikka mihin muihin sairaaloisiin, saattohoitoihin, muihinkin mielen solmuihin, aivoloisiin on tarkoitettu tämä tunnistin, kiven alla taottu kuin alasiin, alla maailmasi valaisin, kuin valon katkaisin, matkan pyramideihin, hyihin organisaatioihin, tutustuisin heille tiedosta maksaisin, jos oisin päässyt tällä masseihin, kasvatusta kasseihin, avasta havoihin, lotoa, dissektioihin, sijoituksia, vissekoreihin, savuihin, teileihin, etäisyyttä peleihin, jotka epäilevyttää, epävarmuuksissaan istuttiin suuriin lukuihin, napostelin nappeja kuin akikarkkeja, rapistelin lääkellistä arkia, taittelin sitä kuin origamia, löysin balanssin äänialtoihin, pakenin pirun nyrkin mahtia, uhmasin ja sen avasin, Kalajoen kirjolohien vatsoja, kaivon lautaselle tuhden annoksiin, että maha kasvaisi, meni syväksi, peli stoppasi, voiman keräsin, kroppani, sanavarastoni lisäsin, painoa kuin sali makesalilla, niskan nikamiani, rasitin liiaksi, lisäsin, Memphis Pumpin aamurutiini, rutina, kuulu kuin kaivertelisi, veitsellä luihin ja sen läpi ytimiin, verta roiskuu niin, että muistuttaa suihkulähdettä, tökin pikkejä suonihin, jotta saan hiljaisuutta aivoihin, älä vieläkään usko koiran kekseihin, muistutuksena palaan takaisin siihen mistä äsken mainitsin, se on tuo asia, jonka äskettäin esitin, pienen selkeän siemenen tavoin en oo syventynyt niin syvälle pelihin, paitsi jos lasketaan kun hoitaja laskimoihini, oksen normia, samalla kun söin tarkin nikia, aamulla ja illalla, paska kovana kuin navalla ja teknisessä maailmassa, tässä on vähän ajateltavaa ajaksi, jotta käytät omalla ajallasi. Watch